Nyt on tota henkisen palautumisen suhteen suuri päivä. Mä oon ehkä käynyt laskee joku vuosi sit viimeksi. Mulla oli kausari, mutta sit kun alkoi väsyttää tai uuvuttaa, niin sit tosta laskemisesta ei oikein saanut irti mitään. Mä kävin jonkun verran muitten mukana, mutta ei oikein silleen niinku maistunut silleen kunnolla. Ja nyt jotenkin tänä talvena ei oo hirveesti, alkutalvesta ei kiinnostanut pätkääkään laskeminen. Sitten on vähän alkanut kiinnostaa ja nyt mä ajattelin, kun tääkin on muutenkin ärsyttävä, toi päivälippu on suhteessa ihan sikakallis. Niin tota, mä ajattelin, kun tuli noin yöllipalautukset, niin kai se on räväytettävä toi kausikortti ja kuitenkin nyt vähän makusteltava tätä hommaa. En tiedä miten akku kestää. Kyllä tiedätte. En nyt tiedä mihin tää kamera sit sojottaa. Ja tosiaan, että kauan tuo akku kestää. Täällä on vähän pilvis täällä topissa, mutta aurinko paistaa silleen läpi, että onneksi nuo muodot näkee. Jotenkin mä en muistanut yhtään, että nää etunojat, nää mono. No akku loppu tietysti heti tossa, mutta aivan saakelin pelottavaa toi vauhti. Kun toi on hyvä rinne ja siis todella hyvin pitää nyt toi tota alusta ja en tiedä, mutta siis pelottaa vaan kun leikkaa vaan käännös totta kai. Kun ei halua jarrutella, mut niinku huhhuh, oksettavaa. Toivottavasti saa nyt lämpeä ton vehkeen vielä. Reisi se ei hirveesti tuntunut, mutta jotenkin sääret ja jotenkin nuo sivut, alajalkojen sivut jotenkin väsyy. Reidet kunnos, sali. Tässä on pikku satujuppatuokio välissä, mut kuulemma luvattiin. Se on aina kun on tiedättekö kun on ennusteita, sääennusteita. Niin ne on ennusteita. Tänään on kuulemma on sit hyvä keli parin tunnin päästä. Joo, akku ei viimeksi kestänyt mitään ja siitä on nyt viikkoja näin, mut silloin oli hyvä keli. Nyt on lauantai. Mä ostin torstain uuden kuukausikortin salille. Se on jossain. Sitten mä laitoin tonne pussukkaa tossa himas. Tai siis siellä oli kypärä ja goggelit ja sit laitoin pari huivia sinne, että saa naama suojattua, niin se on jossain. Gondoli ei pyöri. Tuo sporttihissillä kyllä pääsee edes johonkin kiinnostavaa mäkeen. Ehkä jos tuo aurinkohissikin pyörii, niin silläkin. No, pakko se on käydä. Mä kysyin, että saaks tuolta nyt varuste. Saa jotkut tällaiset pinkit lasit ja mä näen kaikki valot nyt sillä lailla, ne heijastuu pinkkeinä palloina mun koko näkökenttää ja sit kello onkin vissi niin paljon, et eihän noin mitkään muut enää hissit oo auki tai ettei pääse tonne ylemmäs ollenkaan. Ämpäri pääs. Tulee varmaan ihan täydellinen nolla content video, mut minkäs teet? Mä en tiedä kuinka pitkään. Kattokaa nyt, tuolla olisi maailmankuppi valmiina. Tää on mennyt ihan jäiseksi. Kyllä tästä nyt pari mutkaa saa varmaan tehtyä tässäkin. Oh yeah! Täällä on himmeen myötä tuuli, niin kyllähän tää luistaa. Pitää olla aina varovainen, kun tää kohta loivenee. Ja jos haluaa liikaa herkutella näitä mutkia, niin sit tapahtuu jotain meikälle. Tähän muuten kova himmeen myötätuuli. Tässä ei yleensä liuu mihinkään. Mä oon jotenkin tosi epävarma nyt. Ei uskalla mennä tonne tämmösillä vauhdeilla tonne tänne. Et mitä täällä on? Täällä on tämmöstä epätasasta erilaisia lumimuodostelmia. Mä en oikein nääkään.
tää on hyvä, koska on tää myötätuuli, niin muutenhan tää jo vauhti loppuisi kokonaan. Aika jalaton loppu saman tien. Tää hissi ollut tää. Niin, katsotaan. Kyllä täällä nyt jotain näkee, minkälaisessahan möykkymestas tää on mennyt. Tää on paha, kun täällä voi olla semmosia semmijäisiä uria, kun niihin kun ajautuu, niin se on sit menoo. Joo, mä oon just niinku väärinpäin niihin uriin nähden. Otetaanpa tässä nyt pienet MTV-oikoreitit. Tää tuuli ei ehkä osu tänne niin hyvin. Fuck! Kun mä en tiedä, onks nää joku lasten tekemiä aina nää urat, kun niillä on lyhyet sukset ja ne vetää käänteisillä V-tyylillä, niin mulle riitti. Niin tota, eihän niillä ole huolenhäivää. Mut tämmönen, kun ite on pakko vaan ajaa tonne jonnekin 1100, niin saaks tästä vielä muutaman mutkan? Saa. Mä jotenkin pelottaa, kun toi lumi röpisee. Mä en luota näihin suksiin yhtään, että nää pitää tommosen jäisellä, mut hyvinhän nää tonne tuntuu uppoavan. Kuitenkin, kaikesta huolimatta. Uhou! Morjes! Vittu, tää on reisille raskas laji. Reisi intensiivinen. Torstai oli kyllä etukyykkypäivä. Tein yhden pudotussarjan siihen vielä. Mä en tiedä, onks tää nyt monta kertaa me lasketaan tätä vai? Oi saakeli. Nilkkapommi. Hirveä hiki tulee. Joku höyrysaunas käyty, niin yksi vielä. Ja sit kotiin. Tää on nyt siis, tää on niin nollakontsoa tää. Mä en tiedä, osaanko mä enää tehdä tämmösiä liukuvia käännöksiä. Osaan. Näköjään. Kuten mä haluun. Mä haluun tehdä näit. Tämä se on elämää. Myötätuulinen. Kulkeekin. Mut joo, nyt on laskukausi avattu. En tiedä mitä tästä tulee. Stressaa niin paljon noin niinku kamojen pakkaamiset, että mä en tota... Noit vapaalaskuhommi ei oo nyt kiinnostanut tehdä yhtään, mutta... Tuo kausari kuitenkin ostettu, se on tärkeintä. Rahat pois kansalaisilta. Ja sit tota... Luulen, että seuraava video onkin sit täyspitkä elokuva. Stay tuned, motherfuckers.